Moro! Tällä kertaa mulla on tässä tällainen himmentynyt ajovaloumpio. Ja sitten mä ajattelin, että katsotaan miten toi umpion kirkastussarja toimii. Et mulla on tossa tällainen Autoglymin sarja, mutta näitä on useilta eli valmistajalta olemassa. Ja mä näytän tossa, että miten homma etenee. Ihan aluksi on hyvä suoja auton maalipinta. Mulla on tässä tällaista maalarin teippiä maalipinnan kohtaan. Ja sitten aloitetaan hiomalla ja sitten siihen on hyvä olla toi sarja ja vesipullo, että saa pidetty märkänä ja akkukoneet saa hiottua, kun tuossa sarjassa on tollanen akkukoneliitäntä. Eli tämän näköinen on tämä Autoglymin sarja. Tässä on akkukoneeseen tuleva laikan kiinnityssatsi, sitten tässä on kiillotuspädi ja sitten täällä on näitä eri voimakkuuksilla olevia vesihiomapapereita. Ja näitä käytetään sitten progressiivisesti niin, että lähdetään 500 hiomapaperista sitten ylös tonne 3-tonniseen vesihiomapaperiin ja sitten lopuksi kiillotetaan mukana tulevalla kiillotustahnalla ja pädillä. No niin, päästään aloittamaan. Eli ensin 800 kuivana ja sitten 1500 kuivana ja sitten siirrytään vesihiontaa ja siitä sitten lopulta kiillotukseen. Ja väli pitää pyyhkiä, niin mä hain tuolta tuollaisen rätin. Hyvin lähtee skeidaa pinnasta. Ja vielä näkyy paljon virheitä, aina kuoppia ja reikiä. Tätä saa hio 800 ja 1500 oikein reilusti. Alkaa mennä laikka tukko. Montas laikkaa siinä on? Siinä on 6 laikkaa, että kyllä riittää. Tuossa nyt näkee, kun mä oon hionnut, niin näkyy noin tuollaiset juovat, niin ne näkyy tuossa. Ne täytyy saada niinku käytännössä pois, että lopputulos on hyvä. Koska tää on se paikka, mitkä sit tulee näkyviin heti ekana. Että nyt mulla on toka 800 menossa tässä apparipuolella. Ja on tässä vielä paljon kuoppia. Näkee aurinkoa vasten, ne heijastaa tuollaisia pikkupisteitä. En välttämättä ihan niin syvä hiontaa tee, että mä saan kaikki kiveiskemätkin pois, mutta katsotaan nyt. Tuulee ikävästi niskaan, niin ei tässä viitti koko päivän hieroa. Ja tosiaan on hyvä putsaa laikka jatkuvasti, ettei siihen kerry muovia. Ja sit kun se sijoittaa sitä pyörittelee kovaa, niin se rupeaa tekemään ympyröitä sitten. Ja niitä on sitten taas ikävä hio seuraavassa vaiheessa. Heikossa jammassa on kyllä lamput. Mä joudun varmaan käyttämään oikeasti kaikki 3 laikkaa per puoli. Ja sitten kun omasta mielestä leikattu tarpeeksi syvälle 800, niin otetaan 1500 ja aloitetaan
800 sen hiomäelleen poistoja. Nämä on erittäin huonossa kunnossa nämä lamput ja voisi vielä mennä syvemmälle, mutta kyllä tähän nyt jää kive iskemiin väkisinkin, että en mä saa ihan, ne on niin syviä, että en mä saa ihan kaikkia pois. Ja sitten 1501 kone ja sit voi vetää kaasupohjassa. Muuten se pyörii liian kovaa ja sulattaa tätä pölyä sellaiseksi niinku klöntiksi. Putsaa koneen välillä, että ei mene tukkoon laittaa. Ja risti kuviolla. Tai X. Miten haluukaan mennä oikein ylös vasemmalle. Mä oon nyt mennyt edes takas ja pystyyn. No, alkaa olla toi 800 hiottu alas. Ei hirveesti ota enää toi 1500. Sitten kun ollaan 1500 hiottu noi lamput läpi hyvin, koska tää on se tärkeä vaihe, että 1500 saadaan oikeesti kaikki noi 800 jäljet pois, hiomajäljet, niin alkaa vesihionta tällaisella foamilaikalla. Ja reilusti vettä. Ei haittaa vaikka liikaa vettä, kunhan on märkää ja saadaan toi pinta kiiltäväksi, niin se on helpompi kiillottaa sitten lopuksi. Jaha, sepä on jännä. Ja kuten näkyy, kun mä käytän reilusti vettä, niin tää ei mene tukkoon tää laikka. Akku kyllä loppuu kohta. Siitä se kiillottuu. Vielä on 3-tonninen vesihiointa ja sitten vielä kiillotusaineella. Katsotaan toi toinen puoli. Ja sitten 3-tonnisella. Tässä on monta vaihetta. Nyt mä jo alkaa näyttää lyhdyiltä. Ja sitten viimeisenä hiomatahna ja tyyny. Sillä lähtee. Katsotaan nyt miten tässä käy. Olisi mulla toi kiillotuskonekin, mutta kokeillaan ensin tällä. Ja jotenkin musta tuntuu, että niillä on väärin merkattu noi hiomatyynyt, kun 2-tonninen oli paljon hienompi jälki kuin 3-tonninen. Kauhea tuuli. Nonni. Kyllä niillä nyt kelpaa ajella. Nyt täytyy sitten vaan seurata, miten ne pysyy tällaisena, että mä vedin sillä kiilotustahnalla oikein reilusti, mutta musta tuntuu, että 2-tonninen ja 3-tonninen hiomatyyny oli ristissä ja paketissa. Mut joo, jos tykkäsit videosta, niin peukkuu videolle ja kanava tilaukseen, niin nähdään lisää näitä ropailuja. Se on moro! Jaha, äänet on taas. Olisiko ne nyt? No niin.